Terve. Olet strategiatyön avuksi analysoinut toimintaympäristön, asiakkaasi ja omat henkilöstöresurssit. Strategian lähtökohtaolettamukset on myös huolellisesti arvioitu monilta kulmiltaan. Olet saanut kasaan uuden strategian, jonka tavoitteena on kääntää suuntaa. Mitä teette nyt eri tavalla kuin ennen? On hyvä tarkistaa koko johtamisjärjestelmä. Miten organisoidumme? Onko organisaatiomme työnjako ja vastuut tukemassa muutosta? Miten ohjaamme? Pitääkö johtamisen, viestinnän ja ohjeistusten muuttua? Entä kokouskäytännöt, esimiestyöt, tavoitteet ja niiden mittaaminen ja kannustimet? Miten suunnittelemme? Näemmekö asiakkuudet, markkinoinnin ja tuotannon nyt eri tavalla? Mitä vaikutuksia näet talouden ohjaukseen? Miten kehitämme? Mitä vaikutuksia tällä on toimintatapoihin ja prosesseihin? Strategisille kehitysprojekteille täytyy priorisoida aikaa. Mitä emme enää tee? Hyväkin strategia voi jäädä vaillinaiseksi. Varmistathan sen, että strategia tulee näkyväksi myös kaikessa johtamisessa.